Ja se on Seikosa, terve. Kuuntelin tuossa ton Tsikon viimeisen niin liveen ja ei niinkö sinänsä niinkö muuten niinkö vittuakaan kiinnosta. Vittu mitä sekoilua, vittu mitä selittelyä. Puheet kiersi siellä sun täällä ja joo. Ja Tsiko, mua ei vittuakaan kiinnosta. Niin käydä sun ja Samuelin välistä tätä vitun narkkisotaa millään tavalla läpi. Ainut mikä mua nyt tässä vähän niin kuin on kiinnostanut, että mikäs vitu show tämä nyt on, mutta niin kuin sä Tsiko totesit siinä, että Sir Seikosa tulee todennäköisesti perkaamaan tätä. Miten on käynyt aikaisemminkin? Sä vähän väliä viittailet muhun ja selittelet, että mä tuun perkaile ja mä tuun ottaa kantaa sun jonnekin vitun liveihin. Mua ei voisi vittu vähempää kiinnostaa. Tuommoiset saatanan nistisekoilut. Sitten se, että sä kerrot siinä sun livelläs, että podi on rehellinen. Onko se rehellisyyttä? Ja onko se sun mielestä oikein, että sä et ollut podille antanut lupaa kertoa niitä tiettyjä asioita podin livellä, mutta silti sä et ole podille vihanen. Mutta sä et ollut podille antanut lupaa huuella sun asioita, ja podi niitä huuteli. Mutta silti podi on sun mielestä rehellinen. Ja sitten se, että sun mielestä sä sanot, että podi on oikeassa. Podi on täysin oikeassa, podi on kaikissa asioissa oikeassa. Mutta siltikään sä et allekirjoita puoliakaan podin juttuja lättymaasta tai mistään muusta. Mutta silti, tai sä et allekirjoita sen salaliittoteorioita, mutta silti podi on oikeassa. Ja sitten tuokin, mikä mua niinku naurattaa, niin sä oot menossa katkolle. Mutta sä et voi mennä katkolle, kun sulla ei ole rahaa röökin tai sulla ei ole rahaa kahviin. Joku oikeasti toivoo ja odottaa, että pääsee katkolle. Niin joku vittu leikkii ja pelleilee tuolla katkolla. Mä siirrän tätä, että en mä meekään katkolle, en mä meekään katkolle, en mä vielä mennytkään katkolle. Mun piti mennä katkolle, mutta mä en mene katkolle. Tuo on aivan vitun naurattavaa touhua oikeasti. Mutta ei siinä sen enempää. Se oli Seikosa. Selvä, kiitos, moi.